I ain't gonna say it. I bet we're right on it. Yep, literally right on it.
Päivä, mikä sinut tänne kirkonkylälle lennättiin? Hittolainen, kun minun pesukoneemme rikki ja minulla on viimeiset puhtaat kalsaset menossa. Oho, siinä taas kyllä mennä viimeiset. Saatana, nyt saatana nulikka panu vittu teiltä ja turha tulla enää ikinä takaisin. Hyi helvetti. No voi nyt hyvän tähän, eikä sinun nyt siihen olisi tarvinnut kusta. Eikö nyt iso mies pysty pidättelemään yhtä pitempään? Voi helvetti. Gonna get a junk car now to sell.
Thank you.
Almost there and I'm getting tired. All this way and you're not open. Ah.